joskus tulee sellainen tilanne, että haluamme yhdistää kaksi solua. Ja tässä tapauksessa vaikka niin, että ensin haemme sukunimen ja sen jälkeen etunimen. Ja aloitamme taas funktiolla, eli ketjuta. Ja valitsemme ensin sukunimen, kaksoispiste ja etunimen ja sulut. Tässä ilmenee pieni virhe, jonka huomaamme heti, eli tästä puuttui välilyönti. Ja sen lisäämme näin. Eli välilyönti ja sitaatti molemmin puolin. Ja voimme täyttää alaspäin. Ja näin olemme saaneet nimet toiseen järjestykseen. Jos haluamme tätä nyt siirtää, käyttää muualla, niin voimme kopioida ja liittää, mutta meidän pitäisi muistaa, että niin kauan kuin meillä on viitteitä, niin teksti häviää, jos viitteet häviävät. Eli jos tämän haluamme käyttää, niin kopioidaan ja liitetään määräten ja ainoastaan arvot. Eli nyt tässä ei ole mitään funktioita, vaan näissä soluissa on pelkästään kirjaimia ja niitä voimme kopioida minne vaan.